Kylläpä Suomessa metsiä riittää. Mikä paikka tämä on? Miksi ihmeessä tälli sopii tapaamisemme lammashakaan? Jennifer! Täällä? Jennifer! Siellähän sinä olet, Jennifer. Miksi sinä käskit minun tulla tänne? Täällä on vaikea kulkea. Minä? Jo riittää, Jorina. Minä valitsin tämän tapaamispaikan, koska täällä on nähty liito-orava. Hä? Ja se on niin harvinainen, että sitä ei ole kukaan edes nähnyt. Ai niin harvinainen. Mutta nyt minun täytyy tutkia näitä lampaita. Minulla on tulossa luento aiheesta Hyvä paimen. Laitan vain lasit päähän. Miksi sinä toit minut virtahepo-aitaukseen? Tohtori hyvä, ottakaa ne lasit pois päästänne. Aivan, nyt tutkitaan. Älä lähde! Ei saa karata! Älä vikuroi! Kylläpäs ovat vikuroivia otuksia! Se syö minun kossini! Pysy paikallasi! Pysykää paikallanne! Kylläpä nämä vikuroivat! Ei, pysy paikalla! Pysykää nyt paikallanne! Eikö, älä! Pysy paikallasi! Missä? Älä mene karkuun! Odota! Älä mene karkuun! Ei saa vikuroida noin paljon. Minä tutkin. Jennifer! Nämä ovat varsin vikuroivia eläimiä. Kuinka näitä voi tutkia? Älä mene karkuun. Odota minua. En tiedä. Apua! Pysähdy! Minä tutkin. Pysähdy! Hän ei halua pysähtyä. Tutki tätä. Tule. Minä olen kiltti. Ihana kiltti. Mitä sinä tahdot? Minä tahdon. Katsoin pieniä eläimiä. Varsin itsepäisiä. Kuin ne ihmisetkin. Vaikea hallita. Hyvin itsepäisiä. Koittakaa pysyä rauhallisena. Se lipoo takkini. Ui, nyt se potkaisi jalallaan. Oletteko saaneet tutkimuksenne valmiiksi? Uskoisin, että materiaali alkaa riittää. En yhtään ihmettele, että meitä ihmisiä verrataan näihin lampaisiin. Nämähän pokkuroivat ja vikuroivat, minkä ehtivät. Raamatussa kerrotaan, että me ihmiset olemme kuin lampaita ja Jeesus on hyvä paimen. En kyllä yhtään ihmettele, että meitä verrataan näihin pokkuroiviin ja vikuroiviin lampaisiin. Niin, mutta se kertomushan menee niin, että paimenella oli 100 lammasta ja 1 katosi. Ja paimen etsi kadonneen lampaan ja toisen iloisena kotiin. Se tarkoittaa sitä, että Jeesuskin iloitsee taivaassa, kun joku pelastuu uskomalla Jeesukseen. Aivan niin, Jennifer. Me olemme pokkuroivia ja vikuroivia lampaita ja Jeesus on hyvä paimen. Mahtavaa. Nyt voit antaa aplodit minulle. No niin, enköhän minä nyt ole saanut tarpeeksi tutkia näitä eläimiä. Nyt on aika lähteä pois. Jo riittää puhvelien tutkinta. Lampaiden. Minähän sanoin lampaiden. Tule, minulla on sinulle jotain näytettävää. Mitä sinun piti minulle näyttää?
minun matkan teostani ei meinannut tulla mitään. Minun uusi sähköskuuttini ei toimi ollenkaan, vaikka minä tankkasin siihen bensiiniä. Mitä? Tankkasit sähköskuuttiin bensiiniä? Oletteko te nyt aivan varma, että se on sähköskuutti? Shh! Hiljaa kun professori puhuu. Minä tarvitsin varmemman kulkuvälineen. Ja arvaa, minkä minä hankin. No? No, minä hankin kamelin. Hankit kamelin? Ihan oikean kamelin. Se on tuolla laiduntamassa. Näet sen aivan pian. Arvaa, miten minä hankin sen. Kerro. No, minä pyydystin sen. Pyydystit kamelin? Kyllä. Haluatko kuulla koko tarinan? No, minäpä kerron. Ja niin minä pyydystin kamelin. Harvinaisen itsepäisiä eläimiä nämä kamelit. Huhhuh, pyydystit kamelin. Onkohan se edes kesy? Höpö, älä hössötä. Kameli on mitä mainioin kulkuväline. Siihen voi tankata kerralla peräti 200 litraa vettä. Kaskune bensiiniä. Kameli juo vettä ja vesi pakkautuu sen kyttyröihin. Täytyypä muuten tankata tämä nyt. Kuulenko minä joen kohinaa? Onko tuolla joku vesistö? Tule nyt, mennään.
onkohan tuo tonava tai Amazon? Tule nyt. Tälle ei tainnut olla paikalla maantiedon tunnilla koulussa. Amazon Suomessa. Tuonne mennään. Tule. Tule. Ei jäädä syömään nyt. Tule. Ei, tule. Mennään. No, ei! Nyt se meni makaamaan. Jennifer, auta! Ei, nouse ylös! Miten tämä saa? Hei, kato! Heinää! Tule! Heinää! Tule, hyvä, tänne! Tule! No niin, tuolla se joki on. Tule. Mennään tänne. Tule. Hyvä, kameli, hyvä. Oi, ihanaa raikasta vettä. Kuumakin kyllä tulee tässä. Heitän takin pois. Tule. No niin, tänne päin, tule. Oi, miten ihanaa raikasta vettä. Minäkin haluan kokeilla sitä. Otan kengät pois jalasta. No niin, tule, tänne päin. Oi, ihanaa. No niin, tule. Sinulla on varmasti kova jano. No? Onkohan tuo ihan hyvä idea? Älä hätäile, minä hallitsen tämän. No? Selvä. No, juo nytten. Kai sinulla on jano. No niin, etkö sinä juokaan nyt? Eikö sinulla olekaan jano? No, nyt. Talli! Apua! Oletteko te kunnossa? Tulkaa pois sieltä! Rauhoitu! Ei Suomessa ole joessa krokotiileja. Mutta Amazonissa voisi olla. Huomenna sinä saat kuule ihan itse mennä yksin juomaan. Minä en halua enää kastua. No, tule tänne nyt.